15. Lät 6762 ensimmäinen suurhollolaajon välierä ryhmäajo Suomessa syntyneille lämminverisille 2140 metriä. Tuossa kaksi Lolo Lee. Neljä parasta finaaliin ja finaalipaikkaa tavoittelevat Star Martini, Andrew Pem, Shadow of Brisbane, Jotte Boy, Axel Foley, Midnight Hour, Rance Newman, Vaasa Thunder ja Top of the World. Lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään lonkka numerolle 3, Andrew Pem. Se kontrolloi kiihdytyksessä laukalle ja johtoon kiihdyttää 7 Midnight Hour. Yksi Star Martini asettuu johtavan kantaan ja Andrew Pemin laukka jatkuu edelleen. Hylätään 3, Andrew Pem, kohti tuplamakin syötäpistä laukka. Samoin laukkaa 4, Shadow of Brisbane. Kolmanteen sisälle menee 9, Vaasa Thunder. Neljänteen sisälle 8, Rance Newman. Ja toista rataa ilman vetoa kuoravaa 10, Top of the World. Sen takana toisessa ulkona 5, Jonte Moi. Ensimmäiset 500 metriä maltillisesti 12.5. Kolmannessa ulkona 6, Axel Foley. Ja 4, Shadow of Brisbane. Laukkaansa jälkeen 5. sisälle. Nyt on reilut 400 metriä matkaa maaliin Lähi-Tapiolla Vellamo lähdössä. Ensimmäisessä suurhullolaajon välierässä, jota johtaa 7 Midnight Hour. Toista rataa vetää 10 Top of the World. Johtavan takana 1 Star Martini ja toisessa ulkona 5 Jotte Boy. Sisällä 39 Vaasa Thunder, 48 Rance Newman. Kolmannessa ulkona 6 Axel Foley. Ja porukan perällä jatkaa 4 Shadow of Brisbane. Kierros täyteen ajassa 14.5. Midnight Hour, Iikka Nurmonen, saavat saajalle päähän ja tahdin mieleisekseen ja maltillisesti mentiin ensimmäinen kierros. Rinnalla 10 Top of the World ei vaadi vauhtia. Nyt siis Star Martini johtavan takana ja toisessa ulkona jatkaa 5 Jonte Boy. Sisärataa kolmantena 9 Vaasa Thunder, 48 Rance Newman, 54 Shadow of Brisbane ja kolmannessa ulkona 6 Axel Foley. Ja nyt kahdeksikko kaartuu viimeiselle takasuoralle ja tätä joukkoa johtaa 7 Midnight Hour. Se kellottaa kolmannen puolikkaan väliajaksi 11.0. 10 Top of the World on tuntumassa. Johtava takana 1 Star Martini ja 5 Jotte Boy toisessa ulkona. Viimeiset 500 metriä vauhtiin Midnight Hour kärjessä. Ja edelleen reipasta tempoa pidetään kuten edelleen 500 lenkin. Johtava takana 1 Star Martini. Toisella 10 Top of the World ja nyt Jotte Boy suuntaa kolmannelle. Sen takana kirii 6 Axel Foley ja 4 Shadow of Brisbane. 200 metriä matkaa maaliin, 7 Midnight Hour, 1 Star Martini johtavan takana, toisella 10 Top of the World, 3-5 Jonte Boy ja 4-6 Axel Foley. Star Martini saa tilaa johtavan takaa, kuitenkin kellosta voittoon 7 Midnight Hour. Viimeiset 500 metriä, 12.0.